saman tien Sami Miettinen. Sami Lehtaroinen meni ihan parhaan mahdollisella tavalla, mutta nyt käsi yhteen. Katsotaan mihin Sami pystyy. Ei todellakaan mikään turha nöyri. Aloittaa 5-0-gridilla. Pikkuisen lämmittelee, että saa rukkeen lämpimiksi ilmestyy. Backside slide tuon hänreille. Sami vie sinne ylös testaamaan. Ja kättä yhteen nyt oikeesti, ei ole paljon edelleen jäljellä, pitää jaksaa yleisökin loppuun asti. Varsinkin kun omat pojat on kyseessä. Oi, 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 niin lähellä, mutta niin kaukana. Se on sitä viikko temppu. Jaksatko vetää? Käytä Sami hylly, käy testaa vielä, jos paikka lähtis. No niin, kannustetaan jos vähän. Sami, jos ei mene, niin voit liittyä mun ja Haviksen seuraan tuohon seuraavalle erätauolle. Käydä vähän hieman taktisia kuvioita ja tsekkaile vähän meininkiin. Oi, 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 oi. Mut se oli Sami Miettinen, kiitos.